Ja Linda, ensimmäinen liike meillä olisi peruskyykky. Ja siinä voi tosiaan käyttää vaikka tuommoista sohvaa tai tuolia kaverina apuna. Ja sitten lähtee polvi-varvaslinja, pitää huolehtia, että ne pysyy suorassa, eli polvet ja varpaat osoittaa samaan suuntaan. Ja peppu voi kevyesti osua sinne sohvaan tai tuoliin, jos sellainen on. Siinä ei saa istua. Joo, ei saa istua. Hyvä. Ja näytäs vielä sama liike hei sivulta, Linda. Lynchi. Yes. Ja pikkasen saa olla paino kantapäällä, eli voi ajatella vähän varpaita nousee ylöspäin, niin ei lähde kippaamaan eteen, vaan nimenomaan peppu taakse ja sieltä pakara ja reidet tekee työtä. Sitten 45 sekkaa sitä ja tulee meidän seuraava liike. Ja se on hooveri ja jalan koukistus vatsan alle. Tässä voi käyttää, jos haluaa, niin kyynärvarsia alla jotain alustaa. Ja sitten lähtee jalan koukistus vatsan alle. Yes. Tässä tärkeää se, että pysyy ylhäällä, ettei röhnätä täällä alhaalla. Vaan koko ajan hyvä lapatuki. Yes. Peppu myös pysyy alhaalla. Eli ei mielellään nosteta peppua tonne ylös. No, pyritään siihen, että pysytään tässä suorassa linjassa. Yes. Loistava. Sitten siitä siirrytään meidän seuraavaan kolmanteen liikkeeseen, joka on kylkihuuver. Ja sama homma tässä, jos haluaa, niin käytä alustaa kyynärvarren alla. Tue kyynärvarsi olkapään alle suoraan, niin kuin lintsillä tuossa on. Ja sitten lähtee sieltä kylkihuuveri. Jalat suorana, mielellään päällekkäin. Ja sieltä pito. Tässä, jos tää tuntuu tosi rankalta, sä voit pitää toisen jalan maassa, sä saat vähän tukea tosta. Eli jos sä et ole hirveästi tätä liikettä tehnyt, niin tää on hyvä aloitusliike. Ja 45 sekkaa sen jälkeen käännytään toisinpäin. Eli toinen puoli, sama homma. Yes. Ja siellä tarvii kans hyvä korsettipito, eli vatsa, selkä, kyljet tiukkana pysyy siinä samassa linjassa. Jos katsoisi sua ylhäältä päin, Linda, niin olisitko i-kirjaimen muotoinen? Joo. Hyvä. Eli ei saa lähteä tippuun tänne eteenpäin, vaan pyrit pysyä tosiaan niin kuin kahden seinän välissä olisi. Yes. Sitten meidän 5. liike, eli ollaan kohta jo puolessa välissä, on pakaraliike koira-asennossa. Yes. Tulee jalan nosto taakse suorana ja sieltä koukkuun sivulle. Yes. Eli suoraksi taakse ja koukkuun sivulle. Yes. Oliko sama toiselle puolelle vai oliko vaihto? Joo, sitten eka on toinen jalka ja sen jälkeen on taas vaihto toinen jalka. Ja tuossa asennohaussa hirveän tärkeää, että ne kämmenet on siellä hartioiden olkavarren alapuolella. Juu, ei. Joo. Ei tonne, eikä tonne, vaan suoraan tuossa alhaalla. Kyllä. Ja sitten vähän taas napaa kiinni sinne selkärankaa, eli semmoinen neutraali seläasento ja pito siellä. Sitä ei saa päästää menemään kaarelle, sitä selkää, eikä taas toisaalta liikaa eikä noinkaan päin, vaan semmoinen hyvä neutraali asento ja siihen pito. Sen jälkeen lähtee jalka suoraksi taakse ja sieltä sivulle. Ja lantiokin pitäisi vielä pyrkiä pitämään niin, että se ei lähde liikaa keikahtaa, kun nostat sivulle jalkaa, niin se ei lähde liikaa keikahtaa sitten toiselle puolelle, vaan että se pysyy mahdollisimman stabiilina hyvässä asennossa. Loistava liike pakaratyössä, koretyössä, keskivartalotyössä. Ja taas napaa vähän kiinni selkärankaa, hop, ja loistava. Siirrytään 7. liikkeeseen. On selkälihasliike. Eli suorat nostot. Mennään päinmakuulle niin, että on tilaa käsillä just. Ja lähtee nouseen, kädet ja jalat nousee yhtä aikaa ylös. Ja kädet käytä on haaste. Jos tuntuu toi riittää, niin jää niin, mutta jos ei, niin lähde koskettaa reisiä tuolta takaa. Takaisin kädet eteen ja alas. Nosto ylös. Kädet käy koskettaan reisien sivua. Takaisin eteen.
Ja muista hengitys. Tässä linssi näyttää loistavasti. Joo, tää liike ei toimi, jos ei hengitä. Hyvä. Sitten meillä on enää 3 liikettä jäljellä meidän kuntopiirissä. Seuraava on punnerusasennossa. Liikutaan sivuuttaissuunnassa. Tarvii vähän tilaa silleen, että pääsee 4-6 askelta liikkuu sivuuttaissuunnassa. Pitäisikö mun näyttää tää näin vai? Joo. Eli punnerusasento, taas se lapatuki ja sormet on siellä hartioiden alla. Ja lähdet liikkuu sivuuttain, kädet, jalat sivuuttain 4-6, minkä verran on tilaa, missä teetkin, ja takaisin sama homma. Sitten jos tämä tuntuu helpolle ja hyvälle, niin seuraava haaste siihen sulle onkin sitten hypähdelle tehdä sama, yes. Pikkusen vaikeampi ja pikkusen tehokkaampi. Mutta jos yhtään lähtee tippuu lapatuki, niin pysy siinä kävelymoodissa. Hyvä. Yes. Sitten toisiksi viimeinen liike tähän kuntopiiriin. Tehdään itse asiassa portaalla tai kynnyksellä varpaalle nousua. Pitää mennä portaalle. Yes, löytyi ulkoa nyt se porras, millä voi tehdä tämän varpaille nousun. Eli hyvä asento, silloin että polvet ei yliojennu, vaan että niissä saa olla ihan pieni, ei noin, vaan pieni koukku. Sitten lähtee nousee varpaille, korkeille varpaille ja takaisin alas. Ja mielellään niin, että se nousee terävästi ylös ja rauhassa alas. Voi ajatella 1 ylös ja 2 alas. Hyvä, Linda. Yes. Mä huijaan ja pidän kiinni tästä. Joo. Aina parempi, jos pystyy tekemään ilman tukea, mutta ei riitä tasapaino. Yes, 45 sekkaa. Ja viimeisenä liikkeenä meillä on yhdistelmäliike, mihin tulee alkuun mittarimato ja sitten hieman käsivoimaa ja keskivartaloa vaativa käden ojennus tai avaus sivulle. Mittarimato, sitten hyvään pääsee lankkuasentoon, punnerusasentoon, sieltä avaus, käsi nousee kohti kattoa ja 2 kertaa. Toinen kerta, hyvä. Ja sama toiselle kädelle. Avaus kohti kattoa. Jos tuntuu hankalalta, ei ole pakko viedä kättä ihan sinne kattoon saakka, riittää, että sen avaa. Sen jälkeen mittarimato kävelee kädet takaisin varpaille. Ja 45 sekkaa tehdään, ei tarvi välttämättä nousta aina ylös tuolla välissä. Yes. Ja sielläkin pitää olla se tiukka vatsa, keskivartalon pito, jotta pysyy hyvä asento ja hyvä ryhti. Sen jälkeen taas linssi kävely takas, jaloille vähän veny takareisi ja sitten takas uudelleen. Yes, loistavaa. Ja joka toinen kerta voi avata oikealle ensin ja joka toinen kerta vasemmalle. Tulee tasaisesti. Super. Siinä oli meidän toi liikepatteristo, eli 10 liikettä, 45 sekkaa per liike. Ja mielellään 2-3 kertaa läpi, eli jes, juuri näin. Ja sen jälkeen on hyvä treeni tehty. Sitten tietenkin loppuun muistaa cool down, eli pikku viilentely, lämmittely ja venyttelyt. Ja siihen venyttelyihin tehtäväksi on nyt ottaa vähintään 3. Eli sun pitää nimetä tai tuntea sun kehosta 3 kireintä lihasryhmää. Eli 3 venytystä aina tämän treenin jälkeen vähintään tehdä. Mikäs Linda tänään kiristää? Kuule, lonkan koukistajat kiristää, etureijät kiristää. 3 on sitten mulla toi lapa. Okei. Näytäpäs sulla on nyt siinä, onko sulla reisi? Etureisi. Voi tehdä joko tälleen. Etureisi näin. Tai sitten jos haluat tehostaa, niin otat polvesta kiinni ja nojat vähän taaksepäin. Yes. Ja jos teet illalla tämän, eli et ole enää lähdössä tekemään mitään maksimaalista treeniä tai muuta, niin pysy niissä venytyksissä pitkään. Saat olla yli 30 sekuntia, ei haittaa. Annat sen lihaksen oikeasti venyä ja sitä kautta se palautuminenkin on sitten parempaa. Näytäs Linda vielä
mikäs sulla oli, lonkan koukistaja? Joo, mä tarvitsen nyt jotakin pehmeitä viltti tuohon polven alle. Eli tämmönen, teenpä näin. Jalka ylös. Tässä ajatellaan, että sulla on häntä ja sä vedät sen hännän sieltä jalkojen välistä, eli käännät lantio eteen. Ja sitten vasta lähdet hitaasti tonne eteenpäin. Niin tässä pitäisi tuntua tässä taimaisessa jalassa tässä etupuolella. Jos haluat tehostaa venytyksen, niin teet sivutaivutuksen. Sivutaivutuksen tuon etumaisen jalan yli, niin saat vielä tehostettua sen. Okei. Ja sit mikä sulla oli, joo näitäs vaan toinen puoli vielä noin. Oikeastaan jos mietitään mitä juoksijalle on tärkeä, niin pohjevenytys, niin otetaanpa se tähän samaan. Joo. Eli esimerkiksi voit tehdä tässä koira-asennossa, mahunko mä kuvaan? Tämmöisessä asennossa voit venyttää pohkeita. Tässä on tärkeää se, että sä teet sen sekä polvet suorana että polvet koukussa, koska se ottaa eri lihakseen. Se on ehkä helpompi tehdä niin kuin yksi jalka kerralla, että toinen on niin kuin tukena vaan siinä. Ja sitten toinen variaatio tuohon pohkeen venytykseen, näytätkö Lintsi senkin vielä, eli seinää vasten. Varpaat sinne, kantapää lähelle sitä seinää. Ja sitten tuoda lantioa lähelle seinää, jolloin saa siellä pohkeen takana tuntumaan sen. Ja tässä sama juttu, polvi suorana ja myös polvi koukussa. 2 eri venytystä. Yes. Loistavaa. Siinä kova treeni ja ei muuta kuin treenailee.